ما عيشته. Tilanne vaatii aurinkolasit. Ihan hetki seis. Mä just kuulin sellaisen homman, että täällä on siis töissä tekemässä tätä Helsinki Pop Showta. Ja on niinku mukana niin yli 1000 henkeä. Ei pysty niinku käsittää. On tää niin hullu jotenkin. Normaalisti mun keikolla on niinku joku 1000 ihmistä niinku yleisössä. Mut se, että on niinku jonkun keikan niinku itse kruuta on niinku yli 1000 henkeä, niin se on jotenkin hyvin hämmentävä. Sitä odotellessa, ai vitsi. Ai, stadion. Mieti, mitä ihmettä täällä tapahtuu. Mitä täällä tapahtuu? Joo. Me ollaan nyt keikkabussilla matkalla siis Ouluun ja siellä on siis Yle X Pop ja siellä esitetään sit kesärenkaat ensimmäisen kerran. Ja joku on tatskanut itsensä selfieä. Et saa nähdä miten yleisö ottaa sen koko biisin sit vastaan ja näin, et sekin vähän jännittää omalla tavallaan. Ja mä kuulin, että jotain nimmareita olisitte halunnut. Joo, totta kai. Asfaltti polttaa, ja sä oot kuuma kuin grilli. Kyytiin tuntuu ottaa, meno on kaikkea muuta kuin chill. Ainakin yksi, mikä on tullut niinku ylitse muiden, niin niistä kommenteista ja niistä kirjoituksista, mitä siitä biisistä ollaan nyt jo kirjoitettu, on se, että mä olisin niinku liian nuori tekemään sen biisin. Mutta tietysti mun mielestä mä en ole yhtään liian nuori tekemään tuommoista biisiä, koska mun mielestä se on tärkeää, että näistä asioista niinku puhutaan ja silleen, että mä oon niinku monessa haastattelussa sanonut aikaisemminkin jo, että tällaisista asioista aletaan keskustelemaan parhaimmillaan jo niinku ala-asteella. Et ei mun mielestä, en mä oo yhtään liian nuori. Huomenta, hei. Eilen oli peruskoulun vikapäivä. Ja tänään on nyt keikka sitten ja muut luokkakaverit on varmaan parasta aikaa hakemassa todistusta. Ysiluokan päättötodistusta ja mä oon täällä hotellissa vielä nukkumassa ja Ja siis päkkärille pääsee niinku noitten konttien takaa tosta. Siinä on niinku aidassa mahdollinen kulkureitti. Sinänsä mun mielestä on niinku ihan turha ottaa autoa näille välimatkoille. Mutta yksi ajatus, mitä mä mietin, on se, että hotellilta oli lainattavissa jopoja, että haluuks Robin ottaa jopon alle ja mä voin vaan niinku mennä noin matkat sen kanssa. Niin keikan jälkeenhän sit niinku sä meet lavalta ihan oikeesti suoraan siihen taksiin. Oikeesti? Ihan vaan varmistaakseen, että ehdit lennolle. Joo. Miten se menee? Ihan kiva. Kesäkuumin biisi 2014. Yy, kesärenkaat. Tomas! Älkää ainakaan laulako noin huonosti, kun mä en pysty itse sitä vetämään. Eletään tää kesä merran vaan. Onks tänne tämmösen, itse kun mä käyn noissa ihan hyvin perillä niin Yle X Popista niin aikaisempina vuosina, niin
Onks tänne aina tullut, on niinku paljon jengiä, tiedätkö sä yhtään? Tiedäksä, mä en tiedä. Mä oon yleensä tähän aikaan vuodesta jo vetäytynyt mun kesämökille. Niin... Okei, okay, joo joo. Kerkisit sä katsomaan ne radiohaastattelun kysymykset? Joo. Oliko siellä mitään, mihin et halua vastata? Ei oikeestaan. No niin, kivaa päivää. Kiitoksia. Noniin, samoin. Moikka. Toi. Hei, yksi pikku juttu. Voiko joku laulaa liidiä tossa nurmille niityin? Okei. Okay. Toi Tomas tuplaa mun tuplaa se ottaa. Okei, okay, mahtavaa. Tuplaaks joku sen tu u u meitsi? Joo. Okei. Okay. Laulan liidi niinku prekorukset ja korukset. Okei, okay, hyvä. Joo, koska mulla on silleen, että esimerkiksi ton räpin jälkeen mä en kerkee ihan ekaan siihen. Nurmille niityin. Okay. Katsomassa neljää ruusuu. Nurmille niityin. Kyllä mä kerkeen siihen, mut kun se on vähän sellainen. Niin, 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 sit sun kantsi melkein varmaan tehdä silleen, et laula sitä prekorusta siinä ollenkaan. Et haippaat vaan. Joo. Tai sit jos sä haluut, me voidaan huutaa vittuun ja se neljää ruusuu sieltä. Jos sä haluut siinä vaiheessa ottaa. Ei, mun mielestä Robinin pitää kyllä sanoa. Niin, no joo, se on kyllä tärkeä. Kyllä tää menee hyvin tää päivä. Kyllä menee hyvin. Vähän toi kesärenkaat biisi vähän jänskättää. Soundcheckissa on yleisö paikalla. Onko? On. Siellä ei nyt ole paljon porukkaa. Meidän pitää katsoa, että minkä verran sä oot lavalla. Okei, okay, no mä voin tehdä sen sieltä takaa. Joo, mä yritän tässä nopeasti toimia. Hyvä, noin. Vielä sinä. Joo. Hyvä homma. Sitten me joudutaan lähteä. No niin. Moikka. Tolppia varotaan. Äärimmäisen kiihkeät tunnelmat alkaa pikkuhiljaa olla Yle X Popissa. Tässä vieressä on tietysti Robin, joka... Mulla oli silleen, että mä olin joskus yöllä, kun mä heräsin. Joskus varmaan 3 aikaa ehkä suurin piirtein. Niin sit mä vaan olin silleen, että kesärenkaat. Kesärenkaat. Mä kirjoitin sen vaan puhelimeen muistiin. Ja 3 päivää me mietittiin siihen biisiin jotain muuta huukkisanaa. 3 päivää, siis oikeesti 3 päivää putkeen, että tultiin aamulla studiolle ja lähdettiin illalla. No, tähän kannattaa nyt varautua siten, että tää on niinku tosi hyvän mielen biisi, ainakin ylipäätään, ja hyvän mielen video. Ja toivottavasti tää soi kesällä myös jonkun radiossa. Voi huomata soi. Panna pyörimään, kiitos. Ja se kun me alettiin rakentaa sitä biisiä Jimin ja Jarkon kanssa, niin se oli jotenkin niin kuin tosi vaikeeta, kun pitää huomioida ne pienet fanit ja sit myöskin ne, että se on myös niille vanhemmille faneille, niin se oli kyllä tosi vaikee, mut kyllä siitä mun mielestä ne tuli tosi hyvä. Ja katsotaan mitä kommentteja tulee. Risteäviä mielipiteitä on nyt jo tullut, vaikka ei oo biisi vielä edes niinku... Katso Stamina jengi. Aika siistiä, että saatiin nyt ensimmäistä kertaa näyttää toi video. Ja tänään se siis julkaistaan kello 16. Eli silloin sen sitten näkee niinku YouTubesta. Robin. No. Tajutsä mitä? No. Tän päivän keikka on yhtä iso liike. Hei, onks teippiä?
Teippi. Ja nyt me mennään, me omistetaan toi. Kello on teippi. Ota toi passi pois ennen kuin laitat kuulokkeet. Me eletään tää kesä kerran vaan. Täällä sen läppi kerran. Joo. Kusut kyytiin. Pihast poimin. On niin kuuma, et rikkotilas toimin. Lämpötila ja jokin muukin nousee kattoon. Kun se on kattoon, tuntuu vaan, että tahtoo. Heittää loputkin klebjut pois. Ja näköjään sun mielessä samat metkut pois. Kun sä teet just noin. Musta tuntuu, että maan päälle laskeutunut Venus ois. Veneeltä, rannasta, ihan miss vaan. Jos ei meistä löydy jostain himan kilpaa. Siellä ei voi ketään suuttuu. Kun porukat jo kattomassa neljää ruusuu. Neljää ruusuu. Oletteko te valmiit kuulemaan vuoden 2014 kesäkumibiisin ensi esityksen? Miksi? Ei kun mikki reistaili. Mut se oli ihan sikakova. Playboy. Yes, what's up? Hei, kesärenkaat. No joo, se on totta. Vitsi, se meni hyvin. Jaa, me ei mokattu ees paljon. Mokattiin vaan vähän. Ensi esitys. Kyllä mä niinku jännitin sitä totta kai. Ja jännitin, kun mä jännitin sitä jo mun mielestä niinku monta viikkoa ennen. Sit kun se biisi lähti käyntiin, niin sit se jännitys jotenkin vaan vapautui. Ja yleisö lauloi sitä niinku jo mukana, niinku jo niinku toisen kertsin aikana. Et ne oli jo niinku, se oli jo eka kertsi oli jo jäänyt vähän niinku päähän soimaan ja silleen, et niinku, et se niinku saman tien puri niihin. Et se oli ihan sairaan siistin näköistä kyllä, kun niinku ihan uusi biisi ja ne silti laulaa mukana, mikä on aivan niinku käsittämätön asia. Ja se oli tosi siistiä.